soitti poliisit, ne vei mut pois. Vaikkei mulla suljetulle kuukautta ois. Mun iskä sanoo, et mä oon kunnos. Lepositeissä sisälläni tunteiden tunnos. Mut nää on vaan oloja, antakaa mun mennä. Itse perkeleeni kesytän, vaikka kotona on tapetien kuviotkin nyt. Siihen suuntaan vihjasin, et jättäkää jo rauhan tai tehkää se lobotomia. Toiset pois.